Jaska Jokerit liikuttaa ystäväluistelut takana. Kerro vähän, minkälainen meininki täällä Käpylässä oli tänään. No huikea meininki. Tää oli ihan sikasiisti ja niinku jotenkin tämmönen niinku huomaa, kun jokeriperhe kokoontuu, niin paljon tuttuja haamoja hallilta ja itelle tietysti niinku iso jokerifani huikee, että täällä on just Ossiin vieressä ääni kuuluu ja on Pollea ja Haakman ja muita, niin hieno tosi. Ja Lintuu, kenenkaan pääsee kulmaa kamppailemaan Juha Lintien, niin hienoa, että jokerijengi joka puolella, niin hyvä fiilis. Hyvä tämmönen karnevaalitunnelma, että hyvin on ryhmää paikalla ja kaikilla on suut hymyssä ja semmonen jokerifiilis. Ja nyt osinaista pelaa myös tuolla äsken sitä. Niinpä, Kaukalossa tuli kultaa, niin kuin on totuttu, että yleensä tulee, niin Juha Lind Cupin mestaruus Aimoille. Mikä oli gameplan, kun lähditte turnaukseen? No, meillä oli S. Hihas, eli Jani Rita. Se oli kiekko Janille ja Jani luistelee, niin se toimi tänäänkin. No, pelit meni ihan ok. Kyllä tuossa huomasi, että meillä ei ollut yhtään vaihtomiestä. Niin se sanotaan, että se on se eka vahva 3 minsaa. Niin se oltiin aivan, tietysti, painettiin kaveri päätyä, että kiekko ei käynnys meidän alueella. Mutta sitten sen jälkeen meni aika puolustamiseksi. Että me oltaisiin kaivettu. Meillä olisi Atomirotan Rane. Meillä piti olla messissä, mutta Rane sairasta ei voi mitään. Että Rane oltaisiin kaivattu yhtä vaihtomiestä, mutta pelit meni hyviä, oli hauskaa. Tosi paljon frendejä tuttuja ja oli viiden miehiä tubettajia ja sitten tosissaan, kuten sanoin jokerilegendoon, niin oli hauskaa Kaukolossa. Että aika paljon tuli läppää heitettyä siinä pelaamisen ohessa. Jos kuulin oikein, niin siellä oli Pollella jo suunnitelmatkin mestaruusjuhlien varalle. Oli. siellä se suunnitteli saunaa ja risteilyä. Vanhojen aikojen muistoksi, mutta tuskin meihän ihan semmoiseen päästään. Mutta joo, Puola oli vahva tänään. Se oli, jos uu pitää paikkansa, niin vähän lämmittelee tuolle ennen peliä, niin tuossa yleisöluistelun puolella. Joo, se ei yllätä ketään. No onhan tää upea, onhan tää hienoa. Että nää on tärkeitä juttuja ja itsekin ollut lapsena tämmöisissä tapahtumissa. Ja tämmöistä tapahtumista saa moneksi viikoksi voimaa ja on kiva olla täällä. Kiva talvipäivä. Minkälaista palautetta, mitä olette jutellut fanien kanssa? No, tietysti peleistä, mutta ehkä yleinen on ollut semmoinen niin kuin se hyvä ilmapiiri ja semmoinen yhteisöllisyys ja tärkeys niin kuin fanien ja lasten ja meidän semmoinen välinen suhde, että se kyllä välittyy täällä isosti. Kyllä. Pitää sen verran kysyä, että aika myöhään tulitte tietysti sunnuntai-pikkutunneilla, kun Kajaanista on matkaa Helsinkiin, niin oliko tämä kiva tämmöinen palauttelupäivä, saa vähän raitista ilmaa ja taas koneet käyntiin kohti ensi viikkoa? No just näin, kyllähän se tossa kun aamulla heräili 10 aikaa, niin vähän oli kone tukossa, mutta nyt pari tuntia raitista ilmaa ja mukavien ihmisten ympärillä ja talvipäivä, niin mikä sitten parempaa. Puhutaan pari sanaa myös mestisjoukkueesta. 10 viime peli, 9 voittoa hienosti on mennyt. Mitäs omistusportaassa, millaisia odotuksia ladataan loppukauteen? No totta kai tässä on tosi tärkeät pelit vielä jäljellä ja hienosti on joukkue kammennut. Tuossa oli hyvää voittoputkea syksyllä ja se tuli sellainen pieni suvantovaihe, mutta se mistä tykätään todella paljon, niin miten sieltä on noustu ja peli on parantunut paljon ja hienoa, että on saanut näitä pisteitä raavittua, koska sarja on todella tasainen ja siellä on kova kamppailu kotiedusta. Hieno ollut seuraa, nyt just tuossa sanoikin. Sulle off camera Iira, tuntuu jotenkin, että tässä jo, niin tuntuu, että jokainen peli pitäisi voittaa, että se alkaa tottua liian hyvää. Jamie jätkille tosiaan ollut seuraa, hieno boom ja upeat jätkiä tässä jengissä, niin kyllä playoffeja otetaan isosti ja katsotaan, mihin se riittää. Kiitos. Kiitos.